myöskin erittäin kaoottinen, mutta mielenkiintoinen, täynnä ylä- ja alamäkiä. Mutta mä en välttämättä vaihtaisi tippaakaan siitä. Mä olin lapsena aktiivinen ja erittäin vilkas. Mä juoksin paljon naapuripoikien kanssa ja kiipeilin leikkimökkien päällä ja kaikkea mahdollista. Että kaikki naapurit ei ollut kauhean innoissaan siitä. Lapsena mun unelma-ammatti oli näyttelijä. Mä ajattelin, että se olisi tosi siistiä päästä leikkimään jotain muuta hahmoa, jopa aikuisena, kun sai olla ihan mitä vaan. Sitä oli vaikea lähteä tavoittelemaan sen takia, että semmoisessa pikkukylässä ei ollut kauheasti mahdollisuuksia ja YH-isä, niin ei ollut aikaa siihen. Ala-aste oli vielä aika helppo ainakin henkisesti, että oli kavereita, joiden kanssa vietin myös vapaa-aikana aikaa. Yläasteella piiri pieneni ja yläasteella tuli sitten myös kiusaaminen enemmän näkyviin. Otettiin silmätikuksi. Opettajalla oli ollut huono päivä. Hän pisti mut semmoiseen tilanteeseen, että hän tiesi, että mä en ole matikassa hyvä. Jos mä sanoin, että mä en tiedä, niin hän pakotti mut vastaamaan kysymykseen. Ja sitten kun mä vastasin, niin hän antoi negatiivista kommenttia siihen kommentoimalla mun tyhmyyttäni luokan edessä, että kun joku voi olla noin tyhmä. Semmoinen, kun mä olin 15-vuotias ja ihmiset, joiden pitäisi auttaa ja olla tukena, niin huutaa tollain. Ja sen sijaan, että auttaa ja tukee, niin pistää sua nujertaa, mitä sitä luottaa enää kehenkään semmoisiin opettajiin tai auktoriteettiin, jos ne on tollaisia. Lukiossa mun mielenterveys kärsi oikein paljonkin ja mulla rupesi näkymään masennuksen oireita. Mä olin siinä vaiheessa, asuin isän luona, että me oltiin vaan kahdestaan. Molemmat veljet oli muuttanut jo pois, niin sekin mulla tuli enemmän sitä eristäytymistä, kun mä en kavereita nähnyt vapaa-ajalla ja koulussa meni huonosti, eikä ollenkaan tiennyt, mitä niin tekisi sitten. Mulla on diagnosoitu masennus, niin se on semmoinen, että se ei ole semmoinen, että se vaan lähtee pois. Oireilee joskus enemmän ja joskus vähemmän, niin silloin kun tulee tommosia vastoinkäymisiä, niin se totta kai rupeaa oireilemaan. Mä en vapaa-aikana saattanut tehdä mitään muuta kuin nukkua ja olla. Ja totta kai mielenterveys siitä taas rupesi kärsimään. Siinä vaiheessa mun unelma oli tavallaan kuopattu. Mä kyllä muistin sen ja se oli mielessä, mutta en mä yhtään ajatellut, että se voisi toteutua koskaan. Ja siinä vaiheessa mä ajattelin, että unelmien ei ole tarkoituskaan toteutua, että ne on vaan unelmia. Mun itsevarmuus ja itsetuntemus oli niin alhaalla, eikä ollut sitä, koskaan ei ollut puhuttukaan siitä, että se olisi joku mahdollisuus, vaan oli aina tyrkytetty jotain muuta ja johonkin muuhun suuntaan. Lukion jälkeen mä olin kotona jumissa noin 5 vuotta. En tiennyt, mitä tehdä, mihin hakea. Ei oikein ollut mitään ajatusta, että mihin pois siitä lähteä. Ei edes pystynyt ajattelemaan tulevaisuutta kauheasti.
kannata antaa periksi, vaikka vaikuttaakin niin kuin tosi synkältä, koska just ei koskaan tiedä, mitä tulee tapahtumaan elämässä. Ja ei kannata antaa oman tarinan päättyä. Mun ensimmäinen positiivinen kokemus koulutuksesta oli Villelässä graafisen alan linja. Mä tulin taas lisää kuorestani ulos ja olin enemmän itseni. Pääs ehkä jonkun verran eroon vanhasta traumasta, mitä silloinen yläasteen opettaja oli aiheuttanut. Et uskalsi vihdoinkin kysyä neuvoa, apua. Graafiselta valmistuttua mä jäin silloiseen työssä oppimispaikkaan töihin. Sieltä yrityksestä lähtiessä mä hain Satakunnan ammattikorkeaseen opiskelemaan matkailualaa. Elämme hyvin poikkeuksellista. Kun korona-aika tuli, se opetus siirtyi etäopetukseksi. Ja se ei todellakaan sopinut mulle silleen, se että oli taas jumissa kotona. Masennusoireet palas, että saattoi olla päiviä, kun mä en jaksanut nousta ollenkaan ylös sängystä. Päätin, että pakko niinku jättää kesken. Ei siitä olisi niinku mitään tullut. Olo oli semmoinen, että oli niinku taas epäonnistuminen. Tuntui, että ei niinku meinaa millään päästä eteenpäin elämässä. Haloo! Haluatko töitä? Hyvä ystäväni suositteli mulle työpaikkaa, missä hän oli. Ja hän myös suositteli mua sinne, joten mä menin kotikatuyritykseen porrassiivoojaksi. No aluksi kaikki meni ihan hyvin siellä ja mä olin siellä joku 1,5 vuotta töissä. Mutta siinä oli se ongelma, että mulla ei ollut enää mitään muuta kuin se työ, ruoka ja nukkuminen, synkkiä ajatuksia, fiilis, että ei vaan jaksa, ei halua. Ja että niinku, mieluummin niinku vaan nukkuisi koko loppuelämän, kuin yrittäisi jatkaa enemmän. Mä hain takaisin Sataeduun opiskelemaan tällä kertaa elokuva- ja TV-alaa. Kun mä pääsin parissa harjoituksessa ohjaamaan muita opiskelijoita, niin mä tajusin, että mulla on selkeästi joku palo ohjaamista, näyttelijöiden ohjaamista kohtaan. Jotenkin unelma heräsi uudelleen täällä, että tämä paikka muistutti mua siitä ja sai tajuamaan, että ei se olekaan niin mahdoton ajatus. Vaikka se eka asia ei onnistuisikaan, niin ei kannata antaa periksi. Että kannattaa ottaa se oma aika, kokeilla eri asioita ihan vapaasti, eikä niin kuin antaa muiden määrätä omaa tietä, vaan etsiä se oma tie. Jos joku olisi sanonut mulle muksuna, että mä tuun ohjaamaan lyhyt elokuvan, niin ehkä kuvitellut, mutta uskonut, niin ei välttämättä. Nyt seuraavaksi mä olen hakenut tuonne Paimioon teatteri- ja maskeerauslinjalle ammattiopistoon. Ja se on taas yksi askel lähemmäs mun unelmaa.